Musta tulee semmonen kypsä talentti. Mä lähden laulaa televisioon. Mä en ymmärrä tommosia. Meidän Keijoki. Eihän se ikänä lähde kotoa mihinkään. Ja nyt sitten. Taitaa olla se 60 villitys. Mitä te siinä hirnutte? Mä oon niin loukkaantunut. Valto olisi voinut laittaa mut vaikka stailaamaan se taidokkaat teinit ohjelman kisaajat. Mutta se Urpo laittaa mut Suomen parhaan stylistin johonkin ikäloppujen ohjelmaan. Mä oon niin loukkaantunut. Senhän te tiedättekin. Minut vaan tuotantoon kuin tuotantoon, niin katsojakäyrät ampaisevat nousuun. Tommosia kiepuroita. Kuinka se meidän Keijo osaa niitten kanssa? Mä tuun nyt kaapista ja löydän elämän tarkoituksen. Halvalla tehdään, mutta priimaa pukkaa tulemaan. Ja jos ei, niin se on sitten ehtootähtöiset tuotanto Oyn lorun loppu. Kun minä olen mukana, ei mikään voi epäonnistua. Kisa-asiantuntijana olen omaa luokkaani. On käyty tuplat ja kuitit, ja megavisat, ja napakympit. Ja olenhan minä vuoden seniorin selviytyjä. Minun analyysini mukaan täällä on heikonlainen tarjonta. Tästä et voi jäädä paitsi. Tervetuloa studioyleisöön. Mä en siis kestä.